Kyllä. No niin, eli nyt mennään kyselyn tuloksiin. Tosiaan WebRecall-kysely oli käynnissä semmoisen parisen viikkoa ja kyselyn vastausaika päättyi juuri, eli nyt pystytään kertomaan teille alustavia havaintoja näistä kyselyn tuloksista. Ja nyt tässä kohtaa jo halutaan Stinan kanssa ja koko muun hanketoimiston puolesta kiittää kaikkia vastaajia, koska saatiin 114 vastausta ja useampaan hyvin tärkeeseen avoimeen kysymyksiin niin vastauksia oli hieman yli 100 tai 99 ja tämän kaltaisia. Eli suurimman osan tästä analysointiajasta, mitä mulla oli käytettävissä, niin olen käyttänyt niiden avovastausten analysointiin, mutta muutaman kuvaajan on ottanut sinne joukkoon. Ja niistä kuvaajista niin ne on ihan vaan yksinkertaisesti tuotu tänne ja vähän laitettu isommalla fontilla. Sitten tämän tilaisuuden jälkeen niin on tarkoitus vielä analysoida sekä avovastauksia että sitten lisää myös niitä kuvaajia sieltä. Ja siihen palataan sitten myöhemmin. Tosiaan jo aikaisemmin oli puhe tuolla, että tämä on osa tätä kehittämistyötä. Sen verran haluaisin mainita tästä, että nämä kyselyt tosiaan toteutettiin anonyymisti, eli yksittäiset vastaajat eivät ole näistä tunnistettavissa. Kyselyn vastaneiden määrässä oli hankekohtaista eroavuutta, että kaikista hankkeista saatiin vastauksia, mutta kolme hanketta oli muita vahvemmin tässä kyselyssä edustettuina. Ja sitten siitä, että vielä havainto tuohon liittyen, niin 8 vastaajaa ei ollut mukana missään hankkeessa tai ne ei sitten halunnut vastata tähän kysymykseen. Että siihen en ei pysty tarkemmin sanomaan, mikä tuossa on tarkalleen tilanne, mutta on ainakin joku, joka ei ollut mukana missään hankkeessa, niin hän ilmaisi sen jossain avovastauksessa, niin siitä pystyn päättelemään, että siellä on ainakin joku mukana, joka ei ollut missään hankkeessa. Sitten joku ei ehkä halunnut vastata tuohon, voi olla niinkin. Ja mitä sitten niin kun tarkemmin sanoisi niistä vastaajista, koska näähän nyt edustaa tietysti niitä, ketkä siihen on vastannut, niin eniten siellä oli vammaispalvelujen asiakkaita, järjestöjen ja palvelutuottajien edustajia. Mennään kohtaisiin graafiin tarkemmin. Toisaalta toiseksi eniten oli luokka joku muu mikä. Mutta siinä oli hyvin laajasti eri roolissa olevia, että sitä ei niin kuin pysty sanomaan, että se oli jonkun tietyn ryhmän edustaja, että siellä oli myös niin kuin kunnan palveluksessa olevia, siellä oli tietyn toimijan edustaja ja niin edelleen, että hyvin erilaisessa asemassa olevia. Ja vielä kerran kiitän siitä, että kun laitettiin avoimia kysymyksiä, niin jaksoitte vastata niihin, että niitä oli tosi kiva lukea ja niiden työstäminen tosiaan vielä jatkuu ja muutamia suoria lainauksia olen tähän teille ottanutkin niistä. Katsotaan tarkemmin tätä ensimmäistä, jossa on prosentuaalinen jakama siitä, ketkä tähän kyselyyn vastasi, niin me voidaan sieltä havaita, että kaikista eniten oli palveluntuottajan edustajia vastannut, eli 20% näistä vastaajista oli niitä. Ja sitten siellä tosiaan toisena oli tämä joku muu mikäluokka, joka hajantui hyvin vahvasti siihen, että ketä siellä oli vastaajissa. Sitten siellä on kiitettävästi myös vammaispalvelujen asiakkaiden vastauksia 15% ja järjestön edustajia. Ja hyvin lähellä on myös vammaispalvelujen asiakkaan lähimmäinen 12%. Yhden havainnon tuosta sitten kiinnittää huomiota työllä yläosassa prosentuaalisessa jakaumassa, niin on toi, että hanke- ja projektityöntekijöissä ei ole vielä kukaan ei heistä vastannut, joka kertoo siitä, että hankkeissa vielä rekrytoidaan vasta näitä hanke- tai projektityöntekijöitä. Sitten toisaalta myös huomataan, että sosiaalityöntekijöitä oli vain 1%. Toisaalta sosiaaliohjaaja oli 10%, että heitä oli vähän enemmän tässä kyselyyn vastanneessa. Tämä kaikki meidän tosiaan pitää huomioida, kun me analysoidaan näitä kyselyn vastauksia, että kenen ääni näissä kuuluu ja millä ehkä vahvuudella. Me tosiaan puhuttiin aamupäivällä jo tästä, että miten henkilökohtaista
budjetoinnin määrittelyä, niin miten sitä on tehty kansallisesti aiemmissa hankkeissa ja kansainvälisesti. Ja me pyydettiin teitä määrittelemään tämä käsite omin sanoin. Ja sitä oltiin määritelty niin, että siellä oli sekä henkilökohtaisen budjetoinnin että henkilökohtaisen budjetin määritelmiä. Siellä oli tarkkoja määritelmiä, lyhyitä ja pidempiä, ja sitten oli ehkä myös sellaisia, missä kerrottiin omia näkemyksiä. Tämähän olikin, että omin sanoin saitte ottaa tähän kantaa. Ja mikä on erityisen ilahduttavaa, niin 110 vastasi tähän, eli lähes kaikki niin esitti tässä näkemyksensä. Hyvin luonnollista, mitä aamupäivällä niin tuli jo ilmi, on se, että tämä käsite ei ole mitenkään niin kuin yksinkertaisesti määriteltävissä eikä välttämättä helppokaan, niin muutamissa vastauksissa tosiaan tuotiin esille, että tämä käsite on tosi vaikea määritellä tai periaatteessa tiedä, mitä sillä tarkoitetaan, mutta se on vaikea määritellä tai jollakin olisi ihan niin, että ei mitään aavistustakaan, mikä tämä käsite voisi olla tai että en pysty määrittelemään sitä ja tämän kaltaisia. Sitten mä katsoin siitä, että minkälaisia käsitteitä sieltä nousi. Ja jos ottaisiin ensimmäisenä tuon yksilöllisyyden ja valinnanvapauden, niin valinnanvapaus käsitteenä oli ainakin 20 vastauksessa. Mutta sitten jos tarkemmin ottaisiin sitä, että miten se on sanallistettu, niin varmasti se olisi vielä useamminkin siellä. Ja sitten yksilöllinen kautta yksilöllisyys oli noin 30 vastauksessa, että henkilökohtaisen budjettiin liittyy se, että se on yksilöllistä ja että siinä on vapaus valita. Siellä oli myös hyvin keskeisesti esillä muun muassa omat tarpeet käsite, osallisuus, asiakaslähtöisyys. Nyt en muista, oliko ihmislähtöisyys. Tiinan kanssa on ollut puhetta siitä, että asiakaslähtöisyydessä ja ihmislähtöisyydessä on sitten eroa vielä käsitteinä. Ja sitten itsemääräämisoikeus oli esillä ja oman näköinen oli myös useampaan kertaan. Ja paljon muutakin, että tässä nyt on vain muutamia esimerkkejä siitä. No sitten mä oon seuraavana ottanut tuohon kohdan, miten henkilökohtainen budjetti nähtiin, niin siellä oli muun muassa seuraavanlaisia määritelmiä, että se on palveluihin käytettävä rahasaldo, joka toimii vähän samalla tavalla kuin pankkitili. Sitten oli semmoinen määritelmä, että tämä on tietty kokonaismäärä arvoa, joka on ajoitettu tietylle ajalle. Ja kolmantena kohtana siellä on henkilökohtaisesti myönnettyjen sosiaalipalvelujen kokonaisrahamäärä. Ja siellä oli myös muun muassa, että se on sovittu budjettiraami. Ja sitten lyhyesti ja ytimekkäästi, että se on tulot miinus menot. Eli mitä sinne budjettiin sitä rahaa annetaan ja sitten mitä sitä menoina sieltä käytetään. Mennäänpäs eteenpäin. Seuraavana tulee muutama esimerkki käsitteen määrittelystä ja heti haluan sanoa tähän, että olen valinnut sieltä nopeasti muutamia, eli tämä ei tee oikeutta kokonaan niille vastauksille, että olisin halunnut ottaa siinä vielä enemmän ja tässä jatkoraportoinnissa niin varmasti hyödynnän vielä lisää näitä käsitteen määrittelyä, mitä siellä oli, koska ne kertoo siitä, että miten te sen asian ajattelette. Otetaan sieltä ensimmäinen kohta. Henkilökohtaisella budjetilla palvelut voidaan suunnata yksilöllisesti henkilön omien tarpeiden mukaisesti. Eli siellä nousee tämä yksilöllinen ja sitten ne omat tarpeet, mitkä siellä oli niin kuin useammassakin määritelmissä tai muussa näkemyksessä siitä, mitä tämä henkilökohtainen budjetti on. Ja sitten on toinen määritelmä siellä, henkilökohtainen budjetti tai budjetointi, tässä on HP, että voisi periaatteessa viitata ihan kumpaa vaan, että se on asiakaslähtöinen palvelubudjetti. Ja sillä pyritään järjestämään yksilölliset palvelut, eli yksilöllinen nousee esille, ja vammaisen henkilölle tämän koko elämänkaaren ajalle. Eli tässä nyt tulee mukaan tämä elämänkaariajattelu,
että se on sieltä niin sanotusti kehdosta hautaan periaate. Sitten henkilökohtainen budjetti tarkoittaa sitä, että vammaispalvelujen asiakkaalla on mahdollisuus hankkia tarvitsemiaan palveluita haluamaltaan palveluntuottajalta tietyn hänelle määritellyn budjetin rajoissa. Ja sitten siihen on ytimekkäästi laitettu siis teoriassa. Eli tämä viitannee juurikin siihen, että näin sen ehkä teoriassa voidaan ajatella, mutta mitä se on käytännössä. Niin se ei olekaan sit välttämättä ihan niin yksinkertainen asia. Viimeisenä siellä on tapa järjestää joustavasti niitä palveluita, jotka edistävät päämiehen hyvinvointia. Eli siellä on käsite joustavuus ja sitten päämiehen hyvinvointi. Eli siinä on käytetty käsitettä päämies. Ja sitten myös tuotiin osallisuus ja itsemääräämisoikeus esille. Eli tässä oli näitä määritelmiä, mitä siellä oli yli 100 kappaletta, ja niitä täytyy vielä tarkemmin käydä läpi ja katsoa, että mitä siellä on, mutta siis paljon hyviä määritelmiä. Tosi kiva, että niitä olitte sinne laittanut. Sitten mennään kokemuksiin henkilökohtaisesta budjetoinnista. Eli tässä me nyt huomataan, että tähän kyselyyn vastanneissa oli näitä, kellä kokemuksia oli tästä budjetoinnista, niin tuon kaltaisesti näissä eri vastauksissa, missä oli, että oli sitä kokemusta siihen liittyvissä kysymyksissä, niin oli vastaajia niin kuin vähän 30 alle tai 30 yli, joka kertoo siitä, että kaikilla vastaajilla ei sitä kokemusta ole tai ja osa ei ehkä voinut olla niinkin, ettei kaikki ihan ole halunnut tähän vastata. Mutta mitä siitä voisi päätellä, niin sieltä nousi esille asiakkaiden tyytyväisyys, ja se oli, niin kuin voi kuvitellakin, niin se on niin kuin kahtialainen, että on sekä sitä, että mihin ollaan oltu tyytyväisiä, että tyytymättömiä. Niissä vastauksissa niin kuin heijastui se, että samassa vastauksessa saatettiin olla niin kuin sekä kertoa sekä, että mikä oli semmoinen, että asiakkaat oli tyytyväisiä tai että tyytymättömiä, joka sekin on tosi luonnollista. Sitten oli joitain vastauksia, missä se nähtiin niin kuin jompana kumpana. Että se oli vahvasti kirjoitettu niin, että asiakkaat oli tyytyväisiä, tai sitten, että siinä nähtiin, että siinä on ongelmia, että asiakkaat on tyytymättömiä. No mihinkä sitten oltiin tyytyväisiä, niin tähän, että niin kuin asiakasta kuullaan, asioihin voidaan vaikuttaa, osallisuus lisääntyy, valinnanvapaus ja yksilöllisyys, yksilöidympiin palveluihin. Eli sen kaltaisia asioita, mitä edellä tuolla tuli esille. Mutta sitten tyytymättömyys, niin muun muassa seuraavia. Eli lopulta se päätös ei ollutkaan asiakkaan oma. Siellä viitattiin muun muassa siihen, että sosiaalityöntekijä sen lopulta päättää, että mikä se palvelu on, eikä se ollutkaan tosiaan sitten, että asiakas itse pystyy tekemään sen päätöksen. Sitten tuotiin esille se, että se ymmärrys siitä asiakkaalle, että mitä se budjetti on, niin kaikki ei ymmärrä, että mitä sillä tarkoitetaan, miten se on määritelty ja miten se toimii. Ja muun muassa näistä syistä nähtiin se, että se kaikille se budjetti ei ollut tai ei ole jatkossakaan niin sopiva palvelujen järjestämistapa. Siellä toki tuli sitten esille sitäkin, että joillakin vaikka tietyllä ryhmällä se voi toimia oikein hyvin, mutta voimakkaasti kyllä korostui se, että se ei kaikille sovi ollenkaan. Ja sitten myös nousi esille se, että kaikki ei halua tai uskalla käyttää tätä henkilökohtaista budjetointia. Siihen tosiaan monia syitä, muun muassa noin, mitä tuossa edellä mainitsin. Tässä minkälaisia kokemuksia siellä oli. Osa on vähän suoremmin otettu, miten te olette sen ilmaisu, osa on vähän muokannut, mutta se idea on juurikin noissa, mitä tässä kerron. Eli todettiin siellä, että
että haasteita on se, että puuttuu lainsäädäntöä, puuttuu työvälineitä siellä, että miten siellä kunnassa sosiaalityöntekijät tai vastaavat niin voi työskennellä. Puuttuu asiantuntemusta, jolla viitattiin siihen, että tarvittaisiin lisää koulutusta ja sen kaltaista. Se, että siitä pitäisi kertoa tarkemmin, niin siellä viitattiin sekä niihin työntekijän asemassa oleviin että toisaalta sitten näihin vammaispalvelujen käyttäjiin, asiakkaan asemassa oleviin. Ja ylipäätään sitten, että tähän niin kuin kohdistuu paljon asioita, mitkä ovat vielä epäselviä. Ja sitten todettiin, että tämmöinen yhtälö, että miten voi valinnanvapaudessa toteuttaa samanaikaisesti sekä sen, että se on niin kuin asiakaslähtöistä, että toisaalta sen, että se on kustannusneutraalia. Eli otetaan, nyt jos mä heittäisin tämän pallon siihen kestävyysajatteluun, niin tämä olisi juuri se, että siellä törmää vastakkain sosiaalinen kestävyys ja toisaalta taloudellinen kestävyys. Ja sitten erittäin myös oivallinen vastaus tuossa viimeisessä kohdassa, eli todettiin, että tämä HP on aiheuttanut muutosvastarintaan. Ja myös siinä, keneltä lopulta on valta tehdä asiakkaita koskevia päätöksiä. Ja siellä muun muassa viitattiin siihen, että osa sosiaalityöntekijästä haluaisi nimenomaan itse voida tehdä tämän päätöksen, eikä se, että asiakas tekee sen päätöksen. Otetaan nyt kaksi ihan suoraa lainausta näistä kokemuksista. Ensimmäinen on seuraava. Toisin sanoen HP-mallin käyttäminen on mahdollista, mutta jostakin syystä sitä ei käsitykseni mukaan paljoa käytetä ja uskalleta tai haluta käyttää. Tuonhan toinkin tuolla jo esille, mutta myös se, että sitä ei paljoa käytetä, oli käsitys tästä. Ja seuraava kommentti myös tosi hyvin kiteytetty, että päämies on itse miettimässä palveluiden sisältöä laatikon ulkopuolelta, ja päämiehen voimaantuminen ja valtaistuminen oli aivan mahtavaa. Et siinä on selkeästi sitten tämmöinen niin kuin positiivisempi ja ensimmäisessä tämmöinen negatiivisempi, skeptisempi ilmaisu. Nyt seuraavaksi katsotaan sitten vielä prosentuaalista jakamaa näihin kokemuksiin, ja siitä me huomataan, toisena siellä ylhäällä tämä palkki melko positiivisia, että se on 51%, eli aika niin kuin korkea ja myös erittäin positiivisia, onko se nyt, mitä se on, 26, vähän näen huonosti tuon luvun tuosta, mutta jos sitten katsotaan sitä, miten niissä avovastauksissa oli, niin en saanut ihan sitä käsitystä taas niistä, että siellä oli kuitenkin huomattavan paljon myös kritiikkiä, että jos me taas sitten katsotaan niitä alimmaisia, niin tämmöisiä neutraalia suhtautumisia on 10% ja melko negatiivisia, 3 negatiivisia ei yhtään ja en osaa sanoa 10%, niin sitten niin kuin se vähän niin kuin nyt tässä on niin kuin ristiriitaista niiden avovastausten kanssa, että sanoisin, että sieltä löytyy epäilystä kuitenkin enemmän kuin mitä nuo prosenttiluvut ihan kertoo. Sitten on esimerkkejä henkilökohtaisen budjetin käyttötarkoituksista, eli niitä esimerkkejä, että mihin sitä on käytetty. Niin tässä nyt on otettu vain osa niistä, että tätäkin pitää katsoa vielä tarkemmin, että ne on vähän ilmaistu siellä eri tavalla, mutta nämä nyt otin tähän yhdelle dialle, eli siellä on asumispalvelut ja sitten henkilökohtainen apu, niin se oli niin kuin tällainen yhtenä käsitteenä, sitten se esiintyi, että eri henkilökohtaisen avun muotoja oli siellä niin kuin myös erikseen. Sitten on kuljetuspalveluita, sitten opiskelukustannukset, että voisi niin kuin itseänsä kehittää ja lähteä opiskelemaan ja käyttää sitä siinä tarkoituksessa. Sitten on tämä palvelujen laajentaminen, että vois niin kuin saada tämän henkilökohtaisen budjetin kautta enemmän itselleen palveluita. Ja sitten on päivätoiminta.
Eli nämä olivat esimerkkejä, mitä sieltä löytyi. Sitten seuraavana niin mennään negatiivisiin kokemuksiin henkilökohtaisen budjetoinnin onnistumisesta. Eli todettiin, että sitä ei ole vielä, niin kun sen mahdollisuuksia ei ole osattu hyödyntää, eikä se ole kaikille mahdollista. Eli toi ei se ole kaikille mahdollista, tuli tuolla aikaisemminkin jo esille. Sitten jossakin hankkeessa ainakin on niin kun semmoinen kokemus ollut, että alkuperäinen tavoite oli paljon suurempi, miten se sitten lopulta toteutui. Sitten mentiin ihan tähän käytännön työn näkökulmaan, että siinä on paljon haasteita. Eli ei ole tarpeeksi resursseja, järjestelmiä, seurantaa, se on puutteellista. Sitten on tämä budjetti itsessään, sen sisältö, miten se arvo määritellään, miten sitä budjetin käyttöä seurataan. Sitten on yhteistyö asiakkaan kanssa. Siellä myös nousi esille sekin puoli, että asiakkaalla voi olla sitten vähän liian optimistisia ajatuksia siitä, että mihin kaikkea sitä voi käyttää, kuinka suuri se budjetti on. Ja sitten myös semmoinen, että toisaalta taas asiakkaan näkökulmasta kesti todella kauan, että sai luvan käyttää tätä budjettia. Ja sitten sen kaltainen ajatus, että budjetti voi jäädä myös liian matalaksi. Positiivisia kokemuksia oli se, että asetettuihin tavoitteisiin vastattiin hyvin ja asiakkaat olivat tyytyväisiä, eli tuli tätä tukea, itsenäistä elämää ja voimavaroja, ja se oli hyvä asia. Ja myös se oli positiivinen asia, että asiakas pystyy tekemään itsenäisiä päätöksiä. Oli myös sitä kokemusta toisaalta, että se budjetti ei olekaan vaikea, vaan että se oli helppoa seurata sitä budjettia. Ja että palveluntuottajat oli hyviä, että siihen tuli positiivista palautetta. Sitten kokemuksia, että miten se HP:n käyttäminen onnistui. Niin siinä on melko hyvin, niin se on tässä isoin, eli 37%, ja huomataan siitä, että hyvinkin on aika korkea, mutta sitten tässä niin ei hyvin eikä huonosti, eli neutraali, niin se on saman verran kuin hyvin, ja sitten melko huonosti on 3%, ja huonosti ei kukaan, mutta ei osaa sanoa, on todella suuri, että 22%. Mutta tässäkin niin tietysti vain osa tähän kyselyyn vastanneista on tähän kohtaan vastannut, ja silloin niin kun se myös riippuu siitä, että ketkä ovat tähän kohtaan vastanneet. No sitten budjetin arvon määrittelystä, niin vastaajia oli tässä 22, ja tämä oli huomattavan vaikea kysymys vastata, eli kaikki ei osannut tähän vastata, että mitä sen budjetin arvo käytännössä määriteltiin. Ja sitten sieltä löytyy näitä, että millä tavalla, nämä on aika suoraan otettu tai mun hieman muokkaamia, eli mitkä vaikeutti sitä, eri kuntien käytännöt ja toimintatavat. Ja sitten, että oli laskettu budjetin arvon määritellyn pohjalle, oli laskettu oma palvelun hinta, jonka pohjalta budjetti muodostui, eli se meni siis aika hyvin vastaajan mielestä. Sitten haasteita oli, että miten se oman palvelun hinta se puuttui ja miten sitä määritettiin. Ja tässä on näitä lisää, että miten sitä laskettiin. Tuossa ottaisin tuon kolmannen kohan esille, että budjetti oli helppo laskea ostopalvelussa, mutta vaikea sitten omissa palveluissa. Ja sitten, että asiakkaan kanssa ei aina päästy yksimielisyyteen budjetista, että siitä oli erimielisyyttä. Tässä on sitten esimerkkiä henkilökohtaisen budjetoinnin ideasta ja tavoitteista, eli että miten te sen näitte. Mä tässä vaiheessa niin vaan näytän tämän ja lähden eteenpäin, niin keretään käydä vielä tuolta loppupuolelta. Sitten on näitä myös, että miten teidän mielestä pitäisi käyttää sitä, niin tässä on lueteltu niitä, mitä siellä eniten nousi esille. Mutta mennäänpä lopuksi mahdollisuuksiin ja riskeihin, eli tähän vastasi 100 henkilöä ja tärkeimpiä mahdollisuuksia. Hyvin sanottu tuo toinen kohta tuossa, että vammainen henkilö kokee olevansa oman elämänsä subjekti, ei objekti. Siellä löytyy valinnanvapaus, itsemääräämisoikeus ja osallisuus. Asiakastyytyväisyys paranee, se on niin kuin positiivinen, jos se siis paranee, sehän myös voi olla, että heikkenee. Palvelujen laatu paranee ja elämänlaatu voi parantua. Sitten riskeihin melkein 100 vastaajaa saatiin siihenkin. Ja kritiikkiä tuli siitä, että budjetti on liian pieni, se ei riitä loppuvuonna tai on joustamaton. Asiakkaita ei kuunnella riittävästi,
kaikki ei voi määritellä sitä budjettia ja asiakas ei välttämättä saa kaikkia haluamia palveluja. Ja hyvin tärkeä kohta viimeisenä, että liian suuret alueelliset erot aiheuttavat eriarvoisuutta, että koska niitä palveluita ei ole samalla tavalla tarjolla tai se ei muuten toteudu samalla tavalla, niin sitten eri kunnissa asuvat ovat eriarvoisessa asemassa. Siinä, eli me jatketaan tämän analysointia ja nyt sitten seuraavana ruvetaan alustamaan näihin pienryhmäkeskusteluihin. Joo, sen verran, niin. Jos saan häiritä. Niin sen verran kysyisin vielä ennen, kiitos Pauliina hyvästä puheenvuorosta ja anteeksi Tiina, että vielä keskeytin. Mutta halusin kysyä sitä, että onko teillä nuo jakaumat nyt vastaajaryhmittäin myös olemassa? Koska olisi hirveän mielenkiintoista nähdä, että onko eroja siinä, että onko työntekijä vai budjetoinnin osallinen henkilö tai hänen omaisensa tai joku muu. Niin siinä, että miten näkee, että mitä mahdollisuuksia tai uhkia tai mitä täältä nousee. Tässä on tarkoitus tehdä kyllä se suodattaminen, että jos se vaan on, niin kun siinä on se anonyymi, mutta että se pystyy niin kun tunnistamaan sen, niin tarkoitus olisi tehdä, että jos se teknisesti onnistuu sieltä ottamaan, niin tämän jälkeen, että tämä oli vain alustava analyysi, jossa me keskityttiin tuohon laadulliseen puoleen, että ne, mitä on käytettävissä WebProbelin kautta, ne on anonyymejä, että jos sieltä on mahdollista tunnistaa nämä ryhmittäin, niin se me tullaan tekemään. Joo, kyllä pitäisi olla, tai onkin teknisesti mahdollista ajaa ne vastaajaryhmittäin. Hienoa. Ja se on varmasti myös niin kuin se, mihin sit seuraavaksi lähdetään. Kyllä. Lähdetään, kun lähdetään näitä vastauksia analysoimaan. Eli tosiaan niin kuin ne on, nämä eri vastaukset on linkitettävissä toisiinsa, että siellähän on monia eri tapoja, miten näitä eri vastauksia voi ajaa. Hyvä. Kiitos paljon. Tosi mielenkiintoista. Varsinkin mä jäin miettimään vielä sitä yhtä kommenttia, että ei ole mahdollista. Joo. Niin olisi mielenkiintoista tietää, että kenen näkökulmasta näin kyllä. on. Mm. Mutta sehän on just se, mitä on nyt tarkoitus noissa pienryhmissä muun muassa. Nimenomaan tämä oli aasinsilta. Ole hyvä, Stiina. Kiitos. Eli tosiaan, niin kuin Pauliina aluksi sanoi, niin nämä on vasta tullut Pauliinan käsiin ja valtava työ. Ja hienosti juoksutit läpi tämän, mitä tästä niin kuin ensimmäisellä katsannolla voi näistä aineistoista sanoa, mutta tämä oli myöskin esimerkki siitä, että miten me on ajateltu, että näitä ylipäänsä, mitä teiltä alueelta kerätään asioita, niin se ei ole tarkoitus, että ne jää tänne jotenkin meidän niin kuin tutkijakammioon märehtyyn, vaan just tämä pyöryhmätyöskentely on nyt tarkoitus käynnistää sitä, että mikä teillä tarttui nyt mieleen esimerkiksi tuosta Pauliinan esityksestä ja mitkä on ehkä niitä teidän omia ajatuksia ja asioita, mitä te siellä alueilla kehitätte. Mutta nyt on alkanut tuo pienryhmätyöskentelyn aika, niin oli ajateltu, että siinä kahta asiaa käsitellään. Toisaalta aamun käsitteistä ja käsitetyöstä ja käsityksistä, että minkälaiseen rooliin te itsenne asemoitte siellä alueilla. Oletteko te mukana tekemässä tätä käsitetyötä, valitsemassa niitä käsitteitä ja määrittelemässä, että mitä me halutaan siihen hallituksen esitykseen loppujen lopuksi saada, millä sanoilla me puhutaan ja mistä asiasta me puhutaan. Ja sitten tämä Pauliinan esiin nostamat asiat, sen takia ajateltiin, että on tärkeää nostaa sitä, että miten se ymmärretään siellä alueilla. Ja nyt tosiaan näillä yli 100 äänellä, jotka ei ole täällä tänään näistä keskustelemassa, niin saatiin niin kuin sitäkin siihen mukaan, että miten se ymmärretään ja miten näiden käsitteiden parissa sitten tässä, kun jatketaan työtä alueella ja yhdessä, niin päästään eteenpäin. Oliko siellä jotain yllättävää tai just niin kuin Jaanallakin osui heti korvaan, että no niin, kenen näkökulma toi oli ja miltä se näyttäisi toisesta näkökulmasta. No mitä meidän tarvii siinä sitten seuraavaksi tehdä, jotta saadaan ne määriteltyä. Ja sitten vaan, niin kuin, että minkä takia siinä nostettiin niitä mahdollisuuksia ja haasteita, niin liittyy sitten siihen, että miten tässä syksyn aikana jatketaan toisaalta tätä analysointia ja sitten sitä yhteistä työskentelyä. Mutta nyt siirrytään, te olette saaneet ne teidän ryhmä Teams-linkit puoleksi tunniksi sinne. Jokainen ryhmä valitsee yhden kirjurin ja sitten yhden, kuka siitä ryhmästä, kun tullaan takaisin purkamaan Jaanan johdolla niitä
ryhmäkeskusteluja, niin kuka sitten esittää ne kolme pointtia, mitä sieltä ryhmästä halutaan nostaa esiin, tai kolme lausetta, mitä haluaa tuoda loppukeskusteluun tästä tämän päivän käsitteisiin ja tästä Webropol-kyselystä nouseviin asioihin liittyen. Ja meiltä THL:stä tulee jokaiseen ryhmään yksi niin kuin varmistelija. Me ei olla mitenkään moderoijina eikä puheenjohtajina, mutta tämän Teams-toimivuuden ja reagoidaan täältä päästä sitten, jos on jotain semmoista, mitä